Laitan nauhoitus päälle ja... Ollaanko me valmiita? Mun puolesta niin on. Joo, mä painan nappulan ja lähdetään matsiin. Otetaan tuo tuttu ja turvallinen ase. Jaa, mulla on näin. Elikkä nyt mennään vähän niinku tonne D:n oikealle nyt. Joo. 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 Ottaako Jakkara auto? Hyppää kyytiin. Kun mä hyppään kopterin kautta. Ahaa, okei. Joo, kopu pois. Se oli lähtee. Tuohon laatikoon. Se on sisältös. Joo. Mä odotan pakkia. Sillä on suojat päällä nyt. Äijää tosta. Nyt tulee oikealta. Ei tuukaan. Pakittaa. Jäi tuohon paikalle. Yksi hit. Mä sain hitin. Toinen hit. Hiti sapu. Tänä vasemmalta juoksee yksi ei. Pois. Ei pääs. Katol typpii tohon meidän eteen. Okei. Huutakaa sit jos tarvii, itse asiassa te tarviitte korjausta. Tossa on varmaan selviä sinne. Joo, kuoli. Joo, mä huomasin. Kiertää tossa. Ei vittu, hyppää ja se on myös kiinni. Eikö sun... Kuokkis, jos meihin tulee T4 kiinni, sun pitää hypätä aina pois, jos se laittaa yrittää... Mulla oli nappi pohjas, mutta ei tehnyt mitään. Joo. Joo, ei mitään, mut silleen... Tuolla on regeerikaan takana äijä. Me ei vaan auttaa Kuokkisiin. Uusi helaa jäi sinne. Joo. Se on juoksee sen teille päin. Nyt tulee mun jo. Tankki teille menee se jättä. Se on kohta lipuun. Vittu. Toisen sain pois, täällä on vielä yksi jossakin. Tuliko se Se lipu? on siinä oikealla, kuka siinä on? 2. Vittu, niitä on Kuka 2 siinä on? tuolla. Jakkar, joo. Kyllä, niitä on 3. Niillä oli piikkoni varmasti Mun takana tuli yksi. Sieltä tuli rekoni. Joo, siellä... Niillä on pekoni jossain siellä teen oikealla puolella meidän beississä katsottuna, sieltä tulee äijää koko aika. Joo, mä lähden sinne mönkkärillä suoraan. Vittu, no on kopteri täällä saada. Joku hetkeksi näkinen sun kyytiin ja ammutas kopteri. Se on tossa. Tossa juoksee Yksi piikkoni näkinen. tuhottu. Sieltä tulee taas sieltä oikeasta laidasta. Jakkara sinua kohti. Joo, siellä on 2. Äijää saivat minulta. Ei saanut mukaan hittaa. Joo, ne on aika pehmosia. Joo, Niin tästä voi pystyä ampua sinne tossa. Hypätään pois. Joo. Liepuukin sinne. Mulla tuli myös takaan juoksee. perkele. Ei kerkeä herätä. Ei mitään. Mä en saa minut.
Siinä on vaunujen takana vielä yksi jätkä. Joo, niin on. Laitto tuksi. Vaunakuokki. Minua ammutaan. Joo, ne oli jo melkein sun kyyvissä tos, mut herätettiin. Tää sampuu suoraan selkään. Ja sitä tulee edelläkin tätä pukkerilta oikealta. Perkele! Joo. Minä en osu näihin nyt ollenkaan. Juoksee tonne junien väliin. 2 tulee sieltä Tosta tulee. oikealta. Siellä on vielä toinen, Rekoni. Lähti juoksee sinne perälle. Hyppääks kuokkis hetkeksi aikaa pois kyydistä? Joo. Siellä on piikkoni. Siellä Siellä on piikon. Okei. Joo. Varakaa tulee oikealta. Selkeä. Dellipolt tulee. Vittu kun ei taivu Joo, piikon. se vielä toinen jää. Täältä Tänne tulee pitää vielä. tulla vaunu. Tankki takana. Menee laittaa uuteen, nelosen kun juoksee takana. tankkiin kohti. Juoksee tankkiin kohti, kiertää niin Vittu. ilmanmaudellisen puolella. Tää menee kyllä tosi vaikeaksi, että hyppitte koko ajan. Onks jakkaralla jotain? Mä en pysty... Mä oon medikkinä, ei mulla ei oo mitään. Joo, hyppää pois, Jakkara, hyppää hyppää pois. ulos. Hyppää pois, hyppää pois. Vittumien päästä vaihdan. No. Oli rekoria. Pois. Ja hyppää kyytiin. Mennään voi. Joo. Ei oo vissiin piikkonia, täällä nyt käy piippaa. Tuolla jätkä se Talossa. talossa. Mä en oo saavumista. Ammu tohon. Hitmark. Näitä tulee enää mitään. Mun takana tuli jätkä. Siinä vaunujen välissä. Joo, mä oon Siinä on jossain miinat tai C4 tossa. Joo. Se laitto leeska siihen yksi äijä ainakin. Meni mönkkäri. Vittu kun mulla ei oo. Viimaisten talojen välissä oli yksi. Mä otan tän auton, niin mä saan konekivääri Mä otin tukipaino. Puolivat se täältä leestä pois. vahvale. Korjaa. Haluatko tulla kyytiin? Se on se kun hyppää ulos täältä ajoneuvosta, siinä menee sellainen sekuntia, ennen kuin se tapahtuu, tai 2 sekuntia. Oi vittu, selän Mistä se? takana. Vaunujen välissä. Siellä on mun ruumiin vieressä vaunussa. Tossa vaunuskin, mut Sain. Tulee lisää takaa. Mie tarvitsee jonkun kyytiin. Mä voin tulla, mulle hitsausvehkeet. Eko. Vertaalta tulee yksi eikä juoksee tänne teille. Joo. Onhan sulla proxit tässä. Rattinari. Pitäis olla. Minä Kinnunen kun katkatsi yhteen Kinnunen kaatu. Joo. Sillä Tankki tulee kaatuu, täällä oikealla tuolla mettässä. kaatuu melkein yhtä usein kinnusella kuin tuolla jakkarallakin. Sillä on runnit tosi paljon kaatuu. Missä se oli se tankki? Oikealla sillä Minä mettässä. ainakaan näe sit. En mäkään nähnyt. No se varmaan pakitti sitten. Okei. Vittu kun ne on nyt tuolla katolla tuksia. Niin on Verran näköjään. katolla. Se on näin pataa se tankki. Ammu vaan sitä Hyppä tankkiin. kyytiin. Ei, mulla on pakko peilaa. Okei. Yksi hippi siinä niitten tankissa. Mobility killis. Joo. Joo, Delta menee taas.
Joo, Ei lähetä sieltä deltalta pois enää. Se menee nyt vähän liian paljon niille. Meidän tästä. Ja tähän mä ajaa pidemmälle ton. Siis sun vieressä jäi. Mönkiä perässä nyt sai jo. Se oli vissiin vielä rekooni. Aleta tuulla Joo, piittää. tämä on hyvä. Seuraava joka kuolee, niin ottaa pankin ja tuo sen tänne. Joo. Eikä sillä nyt periaatteessa ole väliä kuka sillä ajaa, että jos se joku ottaa, niin ajakoon vaan sitten. Tuolla mettäsiimeksessä. Mettästä tulee. Joo. Se oli 7 helaa, hyvä. No, nyt rupes onnistuu vähän paremmin, kun saa eri asseen käyttöön. Kyllä se vaikuttaa se asekin, että miten se omaa käteen sopii. Joo, ja sitten eikö se ollut, että jos jätkää spottaa, niin se menee aina se yksi tiketti. Täältä tulee peiltä päin. Joo. Niin siis aina jos sä heräät taistelukentälle, niin aina menee Pankkien välissä tulee 2 äijää. Jakkaralla hauttaa mäkistä. Perkele, Suoraan kohti en tulee saa. tossa äijää. Joo. Mä sitä Se on kaksi jätkää. Ja tankki tuli. Joo. Oikealla siellä mettän laajassa. Siellä justiinsa joku saisi. Joo. Pankkideillä. Joo. Mä otan kans tästä vaihan äijään työkalumiehen. Ulosinko kanssa. Tää on ketään poltterissa. Vittu. Miten niillä on pulke? Ja on sitten miinotettu. Tätä ei oo kukaan putsannut mikä. Täältä tulee se kiertää sit junanvaunu. Miten tämä nyt näin lähti menee? Ne on mäkinän suuntaan Joo. tästä valonkulmaa. Jakkara. Joo, siinä oli äijä. Eikä yhtään osumaa osannut tähän yhteen jättää. Se 6 kertaa jo tappanut ja se ei ota multa hittiä ollenkaan. Ei se näyttänyt multakaan oikein hirveästi hittiä ottaa, vaikka sana muuttuu aika makeasti sitä. No, se on näitä pelin hienouksia. Ja joku katsoo tän oikean reunan taas näin. Joo, mä voin mennä Mä tänne oon vähän vasemmalle. tänne pidemmälle ja... Mitä tuossa tapahtui? Meillä oli yhtäkkiä pulke. Mönkkäri tulee. Tertalle. Tankki näköjään. Täällä piippaa jossakin. Vittu se Vittu, tuossa oli piikko, niin... tankki pyörii, sieltä tulee kohta D:lle. Mitä? Joo, ja tämä kertoo yhtään hittiä. En mä tiedä, no mä en ota hittiä. Mäkin ammuin justiinsa tuota äijää, niin ei ottanut yhtään. Ei, perkele, mä vaan nyt äijää. Siinä on... Päkki. Sain yhden hitin tankkiin. Siinä etukin kyllä. Hyvä kohteita. Joo, Joo, mä oon panostanut aivan liikaa tänne teille. Siellä on aktive päällä. Aktive pois. 3 äijää juoksee pertalle nyt. Toivottavasti se ei miinoja. No, menehän nyt. Niin on Sen mä katson, C4 mitä tai se on puheittanut. Ei Claymore siellä junanvaunussa. Joku toi perkele. Lipuneessa olevassa junanvaunussa on sitten Kleikat, varokaa. Joo. Ei joko slami. Onko se siellä? Täältä oikealta puolelta rupeaa tulee porukkaa mettän kautta. Okei. Välistäkin tulee. No täältä tulee täältä
vertalta. Pankkien väliin jos väkeä. Ei ota hittiä toi yksi sankari kyllä. Ammuin lippaallisen, niin ihan viimeiset panokset ne otti vasta hitin. Siinä oli 2 äijää. Eli rekkaa se ampuu. Joo. Mä ei oo karannut vaan. Aktivetaan. Takaa Ei, tulee selkää jakkara. tulee. Jakkara takaa tulee. Ei tuu enää. Meidän takana. Tää! Ja vittu, mä en kattonut yhtään minimum. Delta, voi vitsi, siinä on heti vieressä äijä. Miekin näin sen vasta Se on siinä toinen. vasta puolta. Joo, toisen saa. Nyt se herätti sen toisen. Ja Delta on Tuo maata. äänemmän. Niin säätely. Ei. Nyt tuo sanoo. Jotenkin, Ei! Siis mitä ihmettä? ei nyt saa niinku jotenkin ei saa tapettua näitä millään. Mikähän tässä nyt on? Onko se pätkis vähän toi? Ei ota hitmarkki ollenkaan toi äijä. Ei vittu, mä oon klauskeessa. Miksi mä saan asetta käteen? Mitä mä spawnasin, mä sanon asetta käteen. No niin, nyt on Aivan. ase. Näitähän tuleeko siinä ja satteelta. Se on 2 jätkää, yksi jää sinne Joo. lippuun. Kato, Meidän- nyt mä sain sen tapettua sen. Meidän pitäis saada pelin painopiste periaatteessa tonne A:lle. Mä en oo vielä nyt ymmärrä. Joo. Siellä on Aalla näyttäis oleva. No nyt me pääsin. Ja niillä on ollut 3-4 lippua koko ajan. Kun me Jännä homma aloitettiin, tosiaan, se oli yksi kaveri. kaikki. Ei hittiä Yksi ollenkaan. Katoppa ei saisi asua. No autossa. Auto. Vittu mie jää jumiin joka paikkaan. Perkele. Tää äijä vittu. Joo, mä katsoin nää heitistää suppasit mistään paikalla. Tässä sinkomies pihalla. Niin se meni se jätkä. Tuossa talossa. Tuolla. Älä peruta sinun miinaan. Tulee tosta just. Voiks tää ukkonen mennä johonkin suuntaan? Mä sain pois. Lipulla on yksi jätkä. Se on niinku noi. Ei ota hitmarkkia Joo. ollenkaan. Joo, ne nykii tuolla nukot välillä. Ja mulla tuntuu, että Flashbangia ohjaus tulee. nykii vähän sen, että se on vähän niinku katkonaista. Tänään tulee isolla porukalla. Ei vittua C4 taas. Siis nää tulee niin tyrksis. Siis mä en ymmärrä miten ne ei saa noita muita lippuja. Tässä on valehtelu, mutta 1, 2, 3, 4. Monta mä näen tästä äkkiä paljon D:llä on. Siis 5 ihan äijää. Niin. Siis, miten Vähintään puoli tiimiä viisi koko koko ajan ajan. D. Mä en ymmärrä miten ne ei saa noita keskilippuja. Joo. On periaatteessa 3 jätkää lipulla ja loput aina 1 kiertää lippujen väliin. Kuule nyt! Miksi tää ei 8 hyppää elää tuolla jää junalla? sille jätkälle siinä lipulla. Tässä on joka jätkä rekonen ja piikkoneta täyteen. Leiskaa. Mä jään päivystään, mä en lähde mihinkään. Joo, ei tässä kannata hirveesti lähteä, niin tulee ihan just taas tänne. Meidän melkein pakko liikkua tonne muille lipuille. Joo. Täältä tulee Mennään. näin oikeet. Tankki tulee vasempaan reunaan. Ei! Ei tuo nervosta, me ei niinku ottanut yhtään hittiä. Vittu, samasta kohtaa ampu, mutta taas toi tankki. Mä vetin lippaallisia 3-6 siihen jäi. Musta rupeaa tuntua, että tuo on ihan turhaa kohta tuo D-lippu ottaa. Mä otan ton tankin. No. Joo, ottakaa tankki, niin tuli auttaa inspirana. Niillä on taas Pakko tietenkin yrittää auttaa piikkonen. näitä.
Voitaisiin nyt ei me saada keskellä. Se joku nyt ei Aasta tarvitse huolehtia, että ne pääsee nyt niin hyvin. Mä jahtaan sitä RP:tä. Joo. Katas B:llä. Vittua sitten on. Vittu kun mä osattiin. Hyppää pois. Joo. Siinä on se yksi äijä saatana. Pöllit sä sen tankin vai? Joo. Joo. Tarviks Paljon hitsaa? lohduta tässä vaiheessa peliä enää. Ei kannata enää. Mä tiedän mikä tuossa kusi sen aikana kun mä olin pois. Siis kun mä lähdin tästä, niin meillä oli 3 lippua sitten kun voitko sanoa, että sitten katsoi sen netin kanssa. Joo. Kuulikaa. Siis Ei vittu! Koko lippaa Tyhjäsi siihen äijää. Perhana. En käsitä Katsee tästä mut ruumiin kanssa. Mut kun musta tuntuu, että mulla ainakin tää on niinku ohjaus töksi. Se oli vaikea ampua sitten. Muuten hyvin, mutta kun eivät ottaneet hittiä yhtään. Siinä oli se 2 jätkää ainakin, saisi ihan suolata tosissaan. Joo. Mikä helvetti tossa on, että kun se puukko-animaatio, vaikka se loppuu, niin sit ei pysty ampumaan. Kuitenkin tolleen metrin päästä niin AC-väärässä koko lippaa veri siihen. Katos mun tulosta. Aika hyvä. Oi juman ke... Just kerkin painetta countdown. Lappaa muut kuokkis kyytiimästä vielä. Tai pullomista rajaa. Joo. Noin. Mikä me on? Kerkisin just painaa sitä diloita siihen vitun bessiin. Joo. Saatiin tavoitteet, kun ajettiin periin päin. Kova kaveri, kato, iso mies. Joo. Okei, siinä menee niitten rappi. Yksi kaveri. Hissistä menis. Korkealle katolle vaan. Joo, korkealle katolle tulee mukaan. Oi helvetti. Taitaa ottaa heti P-tä alas. Missä se on pulmonis siinä? Se kuoli. Okei. Revaatteko? Vittu kerran. Ei oo. Onko Heko missä? Ei hissi. Minä tuun ylä Hissi katolle. tulee. Okei, joo. Heitetään hekuakkaa heitä tuohon noin. Niin aina. Niin nää paukut. Me alapuolella 2 sukusaa. Hissi. Hissi tulee. Hissi. Hissi. Molemmat hissi. Kato sä Onks yläkatolla porukkaa? Tainko 2? Ei kun pulmissa. Siellä on yksi vielä. Oi vittu mikä laki. Hissi tulee. Joo. Asunnon johtaja. Näkyykö Heko? Ei. Vittu A lähti heti menee. Hissi. Toinen hissi. Molemmat hissi. Mä lähden Mata takaisin vasemmalta oikein. Hämy hissi. Vasen oli tyhjä. Joo, pois. Onks tänne Heko jossain? Tossa. Hyppäs. Kopterista yskäs yksi äijä. Sain pois kopu. Joo. Oi. Pari jättekö täällä vielä lähden kattoo tota aata. Joo. Kyllä mä veikkais. Perkele, täällä on 3 jätkää alhaalla. P tulee alas varmaan, sitä ammutaan. Hissi tulee. Yksi tuli. Mä sain sen. Joo, hyvä. Mäkinen spawn minun Tää hyvä. on 16 ne on aina. Toinen hissi. Hei hissi.
Siinä oli yksi sun vieressä takana. 3-4. Takaa tulee takaa. Oi! Teri! Teri! Pistäpä ylävitonen ruutuun. Oi hyvä juu. Tuossa. Täydellä. Mä en sano mitään, mä oon hitmartti. No mut se eli Jeesus pehmitit niitä. Niin. Johtaja. Ihme ettei tullu Täältä 99. reunasta tulee, pysy siellä siinä keskellä. Joo, hyppää kohta alas. Ne ei sota tätä B:tä. Hekoilmas. Niillä on varmaan ajatuksena... Kaksi. Ei helvetti, joo. Se tuli 2 jätkää. Niillä on varmaan ajatuksena A ja C. Ne Täällä on mennä A:lla ihan helvetisti porukkaa. Jep. Joo, minkä vaan. Me otetaan... Vittu, tää tärisee. Täällä saattuvat kulma kohta alas. seuraavasta. Onko se meidän, joka ottaa se? Ei tuolla se on. Pystyisikö Heko ottaa pois tai joku? Hissi. Hissi täällä. Toinen hissi. Ai. Kumma saatat? Kato sä sen. Mä en ota kumpaa. Hämy hissi. Hämy hissi. Pois, Vekko. Oo. Kene kulottuu? Just voimasi siihen katolla. Aalla on vieläkin Ai 3 jaa. jätkää alhaalla. Tyhjä vaunu ois siinä. Antaa jakkaran tai tämmösen. Onko jakkaran jostain muuta? Oh. Se otti. Vihollinen otti. Älä vaan herätä. Joo vittu sen näkee. Se näki sut. Kyllä vaan just. Toinen vihollisen Vaikuttaa. Oh. Ei. Oh! Mikä näkyy pienen säädönnössä. vaunu tossa sen reunassa. Ai, yksi tulee vielä. Mä saan se. Joo, hyvä. Tulee lisää. Tori sieltä vähän. Aalla on tankki. Ei mä spannasin sitten spawnille. Pitäisikö koittaa P:lle nyt vaan sit takas? Joo, peillä. Mä lähdenkö tänne? 2 ukkoa. 3 ukkoa Hui, näyttää koko tarkasti. tiimi on tuolla. Koko tiimi on tuolla. Siis, ei niinku ne ei ota hitmarkkia ollenkaan. Ei hemmeti. Mä tarvitsin täällä Aalla vähän apua. Joo, minä tuun sun kanssa näin. Mä vittu. Hyökä Seko. Kääntypäs pulmissa kaverit kanssa takas tänne.
Joo, me tullaan. Vaunu tulossa. Täällä alhaalla oli... Älkää herättäkö minua. No, voi. Sori, tuli vähän myöhään. Oi hyvänä aika. Miten me hävitään näin nyt makeasti? Tämä on makeampaa hävitä ikinä. Että tuu alokkaasti. Myötä tulla ja apua. Nyt me pidetään vaan tää... Me ei lähetä mihinkään alta, me pidetään nyt vaan sitten A. Täällä ne koko ajan tulee kerta tänne. No muut Ei skuodit saa tuokaan. hoitaa noin muut liput. Paukkuja. Tässä. Paino aikaisesti. Tuolta meidän Onko peissin tässä päätös tulee. Mitä hittoa? Oi helvetti. Vitsi sentään. Revatkaa. Jos Tulee alas. Meidän puolta alhaalla. Karvaa. Nostakaa. Tulee sieltä. Paukkuja. Joo. Heitä ne tänne. Mä tänne myös se. Pitäisikö mun mennä koittaa tää? Takana. Pankki. Raunia. Sieltä rannasta tuli. Ai. Paha. Ei niinku näe jota hittiä ollenkaan. Vähän huonosti. Ai. En huomaa, että nää pelaa paljon paremmin yhteen. Siinä heti kulmalla yksi. Mitä? Siinä oli heti kulmalla yksi. Tuksi on täällä. Mä en tiedä kuuluuko teille, mut mulle ainakin kuuluu toisen squadin puhe läpi. Välillä mulla kuuluu. Siis mä katon striimiä parhailla. Sori, Okei. katon striimiä. Joo, ei se edes mitään. Pitäisikö meidän mennä B:lle vai pidetäänkö me nyt vaan sit A? Pidetään A. 2 lähtee B:llä. Mennään Mä lähden B:lle. Mennään me... Okei, me jäädään johtajan Aalle. Joo. Koska ne nyt puskee aika lujaa koko ajan tänne alle, niin pakko jäädä. Niin siis kuka mukaan nyt lähtee B:lle? Niin on tässä sun takaa. Kuokkis. Joo. Mä herätin huomioon. Mä otan tuon auton. Siinä on helvetin monta äijää. Tulee sun sivukäytöksen ja sait sen. Joo. Ei. Yksi kutia noin kuoli. Tankki Nyt tulee. huomaa, niin on suurin osa sotalevuusia. Ne on taas jumis, ne ei pääs mihinkään. Perseen sun. Vaunu tulee. Mä skonnaan kuokkasin johon sitten, kun mä pystyn. No enkö mä voi nyt saatana, spawnata sun. Nyt tänne. Infe. Jaa. Tuota noin. Täältä tulee tulmis. Ne heittelee flasheja. Vittu, en kerännyt ihan saatana herättää. Se on tossa heti ton raunion takaa. Katohan kukas se siitä tuli. Meni sillä alle ainakin yksi jätkä. Okei. Sano jos tulee Oho. oikealta puolta, mä katon vasen. Oikealta tulee. Sain tapettua. Rankeni vai ei suomeksi sanottuna. Tuolta tulee. Ei saakeli, nyt tuli sit sivulta.
Oh, Kulmis. Etu vasemmalla tonne Aata päin. Täältä tulee yksi äijä. Jätti Pekoni siihen alle. Jätti Pekonin alle. Joo. No, just. Kulmis täältä vasemmasta reunasta tulee äijä. Joo. Yksi pois. Alhaalla. Ei varo. Takatue. Takaa oikealta tue. Mä käyn heittää slamit tohon tielle. Vittu. Kahdesta suunnasta tulee. Takas vaan B:lle. Jep. Hyvässä paikassa mulla tää auto tästä pystyy niinku putsaa ton sillä päälle ja edustat ja alaosat ja kaikki. Tää takana ei ollutkaan kuma. Vitsi kun peliästi. Oikein nopeesti kato, kun mä en nähnyt sitä sinistä nimeä siinä. Tähän vaan kunnon. Tää on tämmönen niinku tervetulias toivotus nyt tässä. Joo. Tänne vaan kaikki. Kaikki yhden Nyt mulla on hinnalla. kuitenkin slamikki tossa. Slamikki tossa toisella Joo. Sieltä tulee Vaunu. tankki tota. En hirveesti kyllä pärjäis sille, mutta... Joo. Yhteen. Tämmönen tekko. Ok, onkohan tolla joku nyt päällä? Olisiko vähän Jeesus Raunun kanssa? Hitto kun kummallakaan. Molemmat medikkejä täällä. Ei kun mulla on kyllä, mä oon engineeri, mutta mulla on toi... Mulla on toi Stingeri. Vekon takia, Niin. kun oltiin siellä P:n katolla. Minä sitten mitään hyötyä. Tai no... Vaunu tulee tuolta toisella puolella. Toisin puolella. No. Vai ihan Joo. Se on siinä Stingeri. seinän takana. Stingeri pois, miinat ja RPG. Hei tuossa sen No takana sit mä heti revaa Pikkonen ja sua. tuksit. Pikkonen ja tuksit heti sen takana siinä. Missä ne on. Mitä? Et sä voi tollain ampua. Mä aloitin sua ennen ampumaan, siltä mä kuolin. Älkää herätä, mun pitää ottaa se RPG. C4. Mäkin voisin ottaa RPG ja miinat. Saadaan pysäytettyä ne sillalle ne ajoneuvot. Niitä Joo, on tippu- kannattaa meidän pitää yksi assaulttikin. Niinku medic. Niin. Okei, kumpi nyt? No mä otin nyt ton... Jossain. Mä otin nyt enkinääriö, niin... Jos Kulmis pystyy olemaan sitten medikki, niin kuitenkin kannattaa yksellä pitää heittää helaa ja nostaa. Niin. Vaan korkealla katolla on Kumma kun... Pekoni. On se kyllä kumma kun toi jätkä ei kuole. Niin. Mä ammuin... Mitä helvettiä? Mä ammuin siihen päähän vielä lippaallisen sun jälkeen. Sit se kuoli kyllä mun tohon Niinpä. granaattiin. Mä käyn hakeen sen Pekonin pois tuolta A-katolta. Joo. Niillä on sitten Pekon. Ei tädi mä tulen siihen. Keksaikaa. Poika tota. Lamu. Pekon las. Mä oon vaan Dai. Eli katsotaan tota. ei täällä Joo, ole johtaja tulee munkaan alle. Joo, mä tuun. Sarmelta P. Mä Pekon pois. Joo. Meillä on vähän huono, kun tää tiiretautuu. Ei tuolla ui. Ne tulee koko Tuolla ajan. ui joku. Tedi nääksää sun oikealla. Mut jos Joo, kaksi lähtee, joo, jos mä kaksi katson. lähtee, jos me ollaan Kuokkiksen kaa täällä alla ja kaksi menee tonne. Mä oon täällä menos P:lle ja Ah, tyhjentää. Voitte tekin olla siellä, niin koitan saada P tyhjä. No on kiva. Jostain tulee takaa. Ai vittu. Joo, tehdään kääntiä. Takatulo. Ei hemmetti. Johtaja, siinä on helvetin monta äijää tässä. niin on. Siinä on yksi vielä. Kaksi vielä. Joo. Yksi
tuun vasuajat, niin pystyy spawnaa sinne. Sain pois. Ei, siellä on yksi vielä. Peissun paljon keskellä. Joo, niin on. Mitä Hatsu tähän skoodiin tuli? Voi. Tuli koottaa. Koska saan tuolta B:tä haltuun. Niin. Joo, se meillä oli koko ajan, meillä oli Aalla koko ajan täystyö saada, että saatiin pidettyä sitä. Ees vähän. Ne hyökkäs sinne ihan täydellä voimalla. Me niin hävittiin tää. Meillä on niin paha, mutta... Ei mulla vielä mitään hävitty, vielä on 2 matsia. Ei, vielä 2 Joo. Ai niin joo. Ai niin. Tää tässä käännetään vielä. Kumpi meillä tulee, Rokue vai Lokkeri? Joo, on tuolla toisen menkään ollut sen skuori. Pulmamies, mihin sä meet? Esti oikein menee. Joo, hyvä. Ai joo, mä että se vetää siellä. Kyllä mä osaan. Niin halusit sä tänne jonnekin Piikkoniin, Hatsu? Joo, vielä vaan. Ei kaikki. Hän tuli heti. Jep. Se tuli heti sinne vastaan. No niin, ei jumalauta, siellä on monta taas heti. Helvetti. Ei nyt. Jääks mä D:lle vartioon? Nyt te heti. Piikko, niin mikähän tästä nyt. Veikkaa, että me on... Niin, voi. Jäpä sakkoa sitä aatasta. Meidän piikko nyt. Tuota koittaa tulla. Koittaa tulla tän. Niin, älä se. Oho, tankki tuli D:lle. Voi vittu, siellä on piikkojen takana saatu. Ai. Se on huono piikko. No niin. Ei lakaa yhtään, ei. Ei. Reivanko? Se niin AA pitää saada äkkiä. Se AA pitää saada äkkiä pois pöydistä. Muuten tää menee aika hetkiseksi. Meidän on pakko voittaa. D:llä on 2 D:llä on jätkää. Eli D:llä on 2 jätkää nyt. Tässä meni. Saat moukka. lähtekää tän pakkaita. Toinen. Kämppeitä. Mä voin perustaa. D:lle tulee katolle laskuvarjolla porukkaa ihan helvetisti. Antaa niitten pitää sitten. Joo. Ottakaa B:tä ennen. Mä juoksen peli. No niin, hyvä B-saatu. Aalle tulee möntteri. Mä en defendaa. Anna B. Mä tuun pulmamiehen kaa tänne Pertalle. Lähti menee. Tulee B:lle. Hattaako mä otan A vai onko se jokin varattu? Ei, ota vaan sen siinä siihen ketä Jos se on vapaana, niin anna mennä. Paras sun... Miten Hattu? Yritänkö mä nyt jäädä vähän tänne Aalle puolustaa tätä vai lähdenkö mä C:lle? Ei, päässä Mitä? muun kanssa. Enkä muut No. C tai johtuu. Joo. B tai B. Ei D:llä, antaa niitten keskittyä siihen D:hen. Tankki tulee. Tankki tulee, joo. Yritän pitää se spotattuna niin. Yksi jätkä ulos, yksi jätkä ulos. Mä kokeilas mä saan sen C4, musta spotata sitä. Älä hyökkää turhaan. Että Eko näkis vaan sen. Se siinä. Se pyytää.
tankkia täällä. Ai jaa! Ai jaa! Oikeesti! Tankkia menossa. Joo. Kaksi tankkia Bertalla. Piste. Bertalla kaksi Mä tankkia meen siis. AA:lle. Meen AA:lle perseeseen. Vähän ottamaan niitä ramaa. Mä tuun tänne alle jeeso. Ei tää tulla äijä. Niin. Ei, mä en saa. Niin jumala. Se kuoli. Siinä on yksi äijä. Siinä on yksi jätkä vielä siinä. Saamari. Mä Hyppäs penäsin alas, tulee vielä sinne ylös tankkia rappusia vähän. pitkin. Meni sit ihan kokonaan siinä alimmalle tasolle. Tankki alla. Kaksi. 2 tankkia alla. Joo, spotakkaa niitä. Ja tuossa pokattanut. Pitää vaikka tän jälkeen mennä pelaamaan vaikka jotain. Tän jälkeen vielä lokkeri. Mä tiedän mitä tän matsi on. Milloin on seuraava kerran? Vuosi. Mulla on tuksi täällä. Toinen tankki tuli. Yksi. Okei, spotakkaa se. Koska tulee tietenkin ennen kuin se saatanan AA-tankki tappaa. Hei! Nyt mä pistän viestiin noille. Tuo ei ehtinyt kääntää koko piikkoa, että saa silti tapettaa. Älä nyt. Sillä Älä turhaan laita mitään. Keskity vaan pelaamiseen. Niin. Niitä sattuu tässä siellä on se välissä. tankki, saadaan sitä ottaa. Saa. Tätä Jos se on kentällä. Hei, ottakaa toi Beisistä tankki. ei saa hakea. No, mutta ei oo sääntöjä. Onko johtajalla reparit luuli? Ei oo repari. Pitäis saada joku toinen. Hatsu Tuo on venttä. Hatsu venttä. Joo. Ei A menee. Jes. Menee jo. Tuolla ei. Mä tuun jeessa. Ai jaa, mitenköhän sä nyt hengiltä? Jos ne on kusipäitä kaikki, jos ne on kusipäitä. Vielä. On vihutankki, vihutankki. Ei vittu ne onkin. Se on tuhottu. Hyvä. Joo, nyt Perhelle tulee AA. Miten nyt mitä Joo. tehdään? Hatsu. Ja se johtaa tänne vaikka. Joo. Mä voin jäädä Se tuhoon. on Täällä tuossa on- lautasen päällä. Mä Lautasen voin päällä jäädä AA. tuhoon näitä tankkeja tänne. Hitto, tässä on yksi mies. Ja kuolema takana. Ei hitto, että tuolla on Pertalakin porukkaa. Ei vittu sit päästä. Otas ne. Teo kuolosen 2 ja aalla nyt. Jos saa se takaa. Joo. Apollo nää tappelee henkeä ja vereä. Vittu kun pätkii tää peli. Ihan Otas sikana. karpaus. Joo, ne on nää puolalaiset, kun ne tuli tälle servulle. Vittu kun mä pääsen rappusia edes ylös. Mene edes takaisin. Hää? Pulomies, mene se tonne kiusaan vähän teet. Hei, tankki alla, plus niillä on piikkoni jossain täällä. Ai siis sä D-tä vai B-tä? Mä oon koko ajan kiusannut Bravo. D-tä. Joo. Bravo.
asti, niin mä en saaku missä. Tai saakunkaan johkut tuolta. Ei perkele. Vittu tonne tuli. Yksi äijä tuli. Perkele. Tankkus lähti menee teille. Yksi jätkä siellä. Yksi jätkä, ellei se ollut joku teistä. Ei ollut kukaan tästä A-jengiä tahti. Miten paikka? No nyt mä näkin, että meillä on pii. Näkikö se? Ei nähnyt missä se on, mutta se näki, että mä tulin varjolla. Älkää menkö varjolla. Älkää menkö varjolla nää aavis siis. Tää on muita liittyä. Okei. Täällä isossa talossa on äijät alussa. Tuolla, takana. Oi, yksi äijä vielä isossa talossa. Joo, hyvä. No nyt vois alle mennä hyppimään. Mulla on A-aikana. Vittu se sai niin, että... Tuleeko se meillä? Jumala. Mennä varjolla nopeetaan, mutta mä ehtii sinne. Perkka menee ja pitäisikö jäädä sinne vai Aalle? Joo, mä kuolin ainakin täällä. 2 jätkää ainakin Pertalla. Varokaa siellä vasta miinaa. Ai jumalauta. Kuolema. Nyt vois äkkiä vaikka kävellä tammassa. Tietokoneita jotkut häksäpistää USB:llä tuohon pleikkariinkin. Mä löysin itse piikkunin täältä alta. Se on pois. Jes. Tää on yksi äijä. Mä sain. Hyvä. Meidän alapuolella. Vieläkin on yksi. Se on vielä Ja vielä yksi äijä. Mä en saanut mukaan yhtään hittiä siihen. Joo, nyt Mä loppu. sain jokaisen. Joo. Jäikö sinne Saku vielä jotain? Ai Vielä joo, yksi äijä. vittu niin on mulkkuja. Ampu tuo torni juuri. Perta alakerrassa on muuten. Torni juuri. Haluttaa korjaa. Katokko takaa? Ei riitä lippaamaan 3 diisleä. On tää nyt kirjaimellisesti spawnsi. Tästä on puolella spawnaa. Se revaksi. Spawnataan päällä. No jotain. Sekin tässä on vähän, että ei pitäisi jumittua ottaa yhtä lippua, koska ne sitä rupee painaa sinne. Et pitäisi vähän niinku tehdä semmosen kiertävä liike, että valtais niitä lippuja. Just. India kuussa B:lle. India B:lle. Joo niin joo. Ja Deltakin menee, voi jumala. Ei tässä yhtään muuta sanoa, mutta kun varmaan... No niin, joo. näin on piikkunios. Pakko sanoa nyt kyllä, että GG. Yritettiin ainakin. Ei tästä tunneta. Jos oltais tällä pelillä pelattu niin Kania vastaan, niin me oltais voitettu. Ihan varmasti. Näin. Tää on Oli nää vähän mun Kanye mielestä tappelu uudestaan.
Enää mun Eikö se mitään mielenkiintoista? Ihan rehellisesti. Saitteko se vihollisen piikkonen? Pekoni on alta pois. No ei nämä, ei. Tää tulee 4 äijän klimppi tulee, ei maha mitään. Ja jos meillä on ollut puhetta, että ei pidetään kotilippu ja B-lippu, niin mä ymmärrän, että miksi mennään pidetään. Se otetaan vastustajan kotilippu. No, aivan. Ei saa noista tuksia ammuttua rikki. Joo. Siinä on tuksi siinä nurkassa. Joo. Kaksi tulee sieltä välistä keittiön mennykkö. Vaan ei. Voi panoksia. Yksi supportti se jees. Joo, mä voin ottaa seuraavaksi. Levo vastaa supporttia, kun vaihan seuraavaksi. Herra. Tästä. On täällä liipulla taas. Niin on siellä pihalla. Joo, se on tossa pihalla. Se on siellä päällä. Ihan suoraan niinku metrin päässä on mitä päijää naamaa haulitelemaan tuolta. Ei vittu, ne on tasalla. Koko konkkaroikko. Joo, siellä on, Mä kyllä vaan siellä on ihan helvetissä väkeä. Kun tuutte sieltä, niin tulkaa sit yläkautta, ettikää se niitten pekomisia. Yksi äijä, 2 äijää tulee siihen, niin niille ammuu sen vastustajan. Siinä on 3 äijää siinä nurkalla. Mä heitin ranu sinne. Mä en ota edes hippiä. Vieläkin. Just. Toinen vettää haulikolla tuolta meikälästä ja minä en saa tulla. Samalla hitillä. Ei mitään järkeä. On ihan hirveetä. Menee laittaa uutta pussiin. Ei, pari hippiä. Tilppisi mun. Turhaa. Ja kun ne alkaisi silleen ampua silleen sekunnin tai silleen... Siltä alkaa ampua ja sitten joku on.
Se mitään järkeä. Niin on. Onko ite kerkiä niinku ihan oikeasti niin... Just. Aha. Hirveen määrä ammuin sen kyllä luoteja, mutta sit se vaan purskautti. Nyt hukkuu. En teillä sanoa. Here's your ammo. Pick it up. Objective Alpha's been neutralized. Metallin paljastimen takana ostu piikko, niin... Okei. Piikkona siitä tuntuu 4. Nyt haukutaan jo ihan tosissaan meitä. Joo. Aalle painaa taas jengi. No, pakko mennä perään. Tullaan. Ja piikkonikin meni. Täällä laittoi piikkonin tänne. Ulkokautta tulee seellä. Objective Charlie neutralized. Ja nämä jätkät tämmöisellä pienellä viivellä tuppastelee yhtäkkiä tänne. No niinku seinän takana ja sitten ne onkin yhtäkkiä tuossa ees. Sit kun nää huomasin noissa muissa maissa kentissä, niin ne ei ajanut kertaakaan miinoihin, eikä ne juokse leiskoihin. Kyllä ne leiskoo hyvässä. Ainakin Hainanissa. Aha, täällä on Pekoni täällä Haan takana. Joo, ne sitä mukaan häviää ne vaihtuu ne pekonit paikkaa, kun ne tuhot. Ja varmasti on fuksi taas täällä. Niinku, No. siis mun haulikon piippu oli ton äijän suussa, kun ne ammuis, niin sille jää 73 hipas. Joo, Silloin kestävät tekohampaat. annahan puhki. Mistä nuo tulee nuo jätkät? En mä tiedä, näitä tulee vaan koko aika vaan lisää jostakin. Oi vitsi. Joo, siellä on vieläkin yksi makkaa siellä. Objective Charlie is lost. There's your ammo. Go get it. Kato! Siihen ihan monta. Ei pistäkään hitmarkkiin noihin äijiin, mitkä oli siinä metallin paljastunut. Joo, ja mulla se antartu pikku purskaus se oli siinä. 3-4 lautasta ampuja. Mitä toi mun kävi tekemään? Seuras mun. Joo, ei tässä. Ei tässä seurasi yhtään mitään ei. Nyt Akseli sen ramppaatsin koko ajan. Nyt palat mennä nukkumaan. Nyt tässä on tässä tietoliikenteessä on nyt kyllä jonkunnäköinen viive tässä hommassa, ei tässä muuten ole. Ei tää voi mennä näin. No ei, mistä tuo ja tuppasi tuo? Tulee tämmöisellä tosiaan menekosella viivellä näitä kuolemia. Aika hyvin kaverilla tos lipasta. Ja se ei sano sitä lippaanvaihtoa tehty, niin se ampui mut. Mielenkiintoista.
Joo, tässä on tässä tietoliikenteessä niinku ihan oikeasti viive. Se on nutkeen etuuksi. Näkkiikö tuossa äsken oli tuo jätkä ammuun, niin sitä ei ollut ja se tuli... Se ei niinku liikkunut sivuttaa. Niinku periaatteessa. Joo, Tämä tässä kesken on tik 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 ja sitten mä olin kuollut. Joo. Niin täällä ei puheliikennekään toimi kunnolla.Een alakertaan jäi yksi ja sillä jäi yksi hipari. Mä ammuin 4 kertaa haulikolla pistoolilta perään. Neljä äijää oli pullottava. Mun mielestä tää matsi pitäis kyllä ottaa uudestaan ihan niinku... Silloin toisella servulla. En ainakaan tällaisen lakilla haluu pelaa uudestaan. Ei, meillä pitäis ihan jättää puolalaiset osa kuvioista kokonaan. Mä saatan edes granaattiin kuolemaan jättää. Tätä yläkautta tulee vituutussa. Joo. Here's your ammo. Pick it up. Kiiskasin. Herättävät kaikki henkiin takaisin. There's your ammo. Go get it. Voihan kikkeli näitä pelejä. Joo, ja meilläkin oli melkein koko ajan 2 lippua hallussa, mutta siitä huolimatta hävittiin. Kun mä en ymmärrä mistä ne tuli sinne alle koko ajan. Tukseja tuhottiin mikä En kerettiin. minäkään, vaikka vaan lippu oli meillä. Niin ei, vaikka Pertalle spotta, niin ei ne pitäisi